Vituessa et pääsit, tulee herra ihan saatanan siistit bileet. Hei, nää on sellaiset ukkemut, et kuka tahansa ei pääse. Mut ei siinä mitään, kato narkiton hoitaa. Sain ton yhden Simin kautta meille nimet listaan, kun se on täällä DJ:nä. Soittaa meinaan ihan vitu sairasta psykeä. Vittu huhu. Mulla ois tässä kans tällaisia pinkkei Superman-naksui ihan vitun stydei. Pari tyyppiä delas Norjas näihin. Kun nää ei oo mämmiä kuin jotain sellaista tutkaria, etyyliä tai metyyliä tai mitä onkaan, mut kansi olla varovainen näitten kaa. Et sellaiset 3 startit on ihan maksimi. Ja sit jos seivutaan niin hetken päästä vähän lisää. Eipä siinä mitään, tampaa se siinä rauhassa vaan. Mamma vaapaa. Niin. Niin mä käyn tsekkaa ton narikan tuot, kun sitä ei vaan kukaan, niin ajattelin, että vois metskaa. Jos sieltä lähtis jotain kävelemään. En mä muuten syykkis mitään, mut tilaisuus tekee varkan katon, niin se edes mennyt isäukkokin joskus opetti.